Tasavallan presidentti puhuu. Republikens president talar. Kansalaiset, medborgare, kansakuntamme kehitys sodan koettelemuksista rauhan aikaan on ollut raskas, mutta merkityksekäs. Yksikään uhraus ei ole ollut turha. Olemme asuttaneet rauhan ehdoissa kotinsa menettäneet 500 000 kansalaista uusille asuinsijoille. Olemme maksaneet raskaat sotakorvaukset Neuvostoliitolle ja näin luoneet vahvan perustan maittemme välisille kauppasuhteille. Niitä lujittaa Neuvostoliiton kanssa solmittu ystävyys, yhteistyö ja avunantosopimus, joka takaa maamme itsenäisyyden, mutta antaa sotilaallisen turvamomentin ulkoisen vaaran uhatessa. Suomen ja Neuvostoliiton kansojen välinen ystävyys. Suomi-Neuvostoliitto seuraa. Neuvostoliitto on näin osoittanut. Neuvostoliitto on Neuvostoliitto! Neuvostoliitto! Anteeksi, jos sen tänään päähän saa. Onnekseni jälkiviisaus sen armahtaa. Kaikki mikä vain saattaa antaa.